Tunnetteko nämä kasvot? Toivottavasti ette. Hän on paroni Casimir Kuno von Knatter, ystävien kesken Kuno. Nikke on vannoutunut pasifisti, joka kantaa turpiin aina toisinaan. Niken optis-akustinen puhelin hälyttää. Tiukka ääni ilmoittaa, että jotain on tapahtunut Tinakatu 27, mutta Nikke ei lämpene ajatukselle. Hän tarvitsee nyt puhtaan paidan. Hän panee automaattivastaajan päälle ja ampaisee matkaan. Sitten Nikke näkee näyn, joka saa hänet kalpenemaan kauhusta. Lattialla makaa Kuno. Ensisilmäyksellä pelottavalta vaikuttanut näky osoittautuu kuitenkin suhteellisen harvittomaksi. Luultavasti jonkun veronmaksajan kostomätkäytyksistä. Mutta silloin Nikke kuulee verta hyytävän kirkaisun naapuritalon 5. kerroksesta. Isä! Kuten muistamme, hän asuu 6. kerroksessa. Tuollaiseen ei Nikellä nyt ole aikaa kiinnittää huomiota. Naisen vartalo tuntuu tutulta, samoin lievästi vinot silmät. Sehän oli gangsterin malli Molli Dolli Duuri, mutta ennen nainen oli ollut vaalea. Niin onkin asianlaita. Nikke tutkii tarkkaan pehmeän takamuksen, kauniisti kaartuvan poven ja toimiiko Mollin sydän. Kaikki on aivan normaalia. Mutta kukas tuo sitten on? Hän marssii sisään avoimesta ovesta. Silloin joku tarttuu häneen takapäin. Nyt hän tajuaa tilanteen. Mutta sellainenhan ei pysty pysäyttämään Nikke Knattertonia. Mutta toisen kerroksen parvekkeella onkin silityslauta. Verotuksellisista syistä emme pysty sanomaan, miten pitkään Nikke oli tajuttomana. Hän näkee ympäristönsä epätarkasti, mutta kohta hänen katseensa terästyy. Nyt hän tajuaa tilanteen. Hän on tietysti yksi viimeisistä aidoista herrasmiesvarkaista. Shh, sairaanhoitaja sanoo, tarvitsette lepoa, ottakaa nyt kiltisti tämä pieni pilleri. Varmuuden vuoksi hän kätkee pillerin avattavaan nastahampaaseensa. Vaisto sanoo, ettei häntä vaivaa yhtään mikään. Mikään jäsen ei ole poikki ja johtopäätöksiäkin hän pystyy tekemään oikein hyvin. Vaikka ilma on hyytävän kylmää, Nikkeä alkaa äkkiä kuumottaa. Mikä sen luonnollisempaa? Hän päättelee maanneensa tajuttomana kadulla. Sieltä hänen vastustajansa kuljettivat hänet pois, riisuivat ja panivat. Kohta näemme, miten oikeassa Nikke on. Knatterton viedään arvossa pidettyyn sairaalaan ja luovutetaan psykiatrin huostaan. Tällaisesta julkisuudesta hän ei pidä. Kaikki tietävät, miten vaikeata on vakuuttaa mielisairaalan lääkärille, että onkin terve. Mutta silloin lääkärikin saa nimikirjoituksen. Knatterton tilaa taksin ja aikoo ensin ajaa kotiin. Ilman kolminkertaista viskiä ja piippua hän ei tunne olevansa täysin toimintakunnossa. Nikke kiipeää kotiinsa parvekkeiden kautta, sillä avaimet olivat jääneet kadonneiden housujen taskuun. Tämän pienen poikkeaman voimme antaa hänelle anteeksi. Nämä eivät ole serpentiinejä, vaan sairaanhoitajan avunpyynnöt. Monet yllätykset odottavat Nikkeä. Mutta mitäs tämä sitten on? Brittiherrasmiehellä tuntuu olevan huumorintajua, mutta kyllä Nikke hänet silläkin alueella voittaa. Kuka nukkuukaan Niken sängyssä? Kukapa muu kuin nouseva poplauleja? Nikke tietää jo, että tyttö on riisuutunut valmiiksi. Nikke päättelee saada naista. Silloin Nikke kuulee naksahduksen vaatekaapin suunnasta. Niken epäilykset heräävät heti. Ulos molemmat, Nikke karjaisee. Julkisuutta saa toki olla, mutta tämä menee jo yli ymmärryksen. He ovat muuten vain joutuneet sekaantumaan sen. Nikke on suonut itselleen hyvin ansaitun rentoutumishetken, mutta kohta Knatterton lukee omaa etsintäkuulutustaan. Taas uusi vaarallinen seikkailu. Siitä kuulette ensi kerralla.